Ja se on ihan normaali. Se on osunut. Anna mennä, sano vaan Jeppe, kun ruvetaan kuvaamaan. Nämä beta-videot, ei pitää enää uudestaan päästä. Voitais postaa toi PK-sivu, että tässä on virallinen beta tähän. Jos olet 190 pitkä. Mä sanon, että totte alempaa ottaa, jos on yhtään parempi, mutta sulla ihan tuolla ylhäällä käsin. Puolet päästä kättä malista. Sitten oli se vammainen huu. Kato mun oikeeta kättä. Ei kato. Ei, oikein jalka. Et sä noin tehnyt viimeksi. Ota se oikea jalka, sen oikein käden viereen. Tonne vaan. Tämmönen niinku Vähän pitkä pitempi. miehen beta. Kukaan muu ei yllä tällä mallilla. Voiko tälleen venittää? Joo, jos vaan riittää niin. Tai siis kompensoida voimalla. Sehän on kaikki samat liikkeet. Voimalla. Niin. Se on aina hyvä tuossa niissä lävillä, että vetää syynniä. On. Vanhassa ja uusi yritys, mutta kättä alle.